käypä kattoo mitä teille kuuluu. Olette nyt puoli vuorokautta ollut täällä laitumella. Vähänhän se alkuun on tuommoista polkemista. Kuitenkaan niin intensiivistä tämäkään laiduntaminen ole. Aina se jää vähän liian myöhäiseen tuo laitumelle laitto, vaan en tiedä, kun tuntuu, että pitäisi reagoida tunneissa eikä vuorokausissa tämän laiduntamisen aloittamisen kanssa. Ja se on kuitenkin ollut ihan toimiva taktiikka, että tehdään rehua sitten joiltakin syöttölohkoilta ja syksyllä sitten on useampia syöttölohkoja käytössä. No niin, mitäs teille kuuluu? Tätä Tokion porukka. Hosiken Tokio. Missä se Tokio menee? Lasikatkin saa opetella tähän laidun ruohon syömiseen nyt. Onko vielä äitit vähän hukassa? Niin, miten täällä äiti löydetään? Yksi hevohierakkakin tänne on eksynyt. Tännekin lohkolle. Muualla niitä on kyllä enemmänkin. No siellähän se toki on. Onko kiva, kun oot päässyt tyttöjen sekkaan? Joo, astutuskausikin alkoi tuossa ihan vasta. Toissa päivänä pääsi toki jo laumaan. Eli kun nyt on 4.6. niin 2.6. laitettiin sonni ensimmäiseen laumaan. Tämä on meidän isoin porukka. Toki on ollut hyvä astumaan, niin uskallisin laittaa sen 30 lehmää astuttavaksi sille. Joo, paljon on syömistä täälläkin lohkolla vielä. Kyllä, viettäkäähän kesäpäivää. Käykää välillä varjossa, kun kuuma päivä tulee tännekin. Siellä on meillä metsä, mihin pääsee vilvottelemaan varjoon. Ja puskemaan tietysti puita nurin ja kaarnaa pois. No, saapahan vähän pahimpia kutisevia kohtia hinkailla. Tämmöstä työllistävää idylliä. Palataanpa, moi!